Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää. Robert Heleniuksen matsi 24.7. niin ikävä kyllä siirtyy tulevaisuuteen. Ja en mä tiedä, meille penkkiurheilijoille se ainakin on iso takaisku. Ja kyllä se aika iso takaisku on vissiin Robbelle ja Robben tiimillekin, että harmi, että siirtyy. Robert Heleniushan nyt on tainnut tehdä, olisiko se nyt 3 vai 4 harjoitusleiriä silmällä pitäen aina tulevaa iltaa ja kaikki on nyt peruuntunut. Ja no on se nyt urheilija sille, että sun pitää se päivän kunto löytää aina. Ja ammattirykkeleillähän menee sille, että tehdään sitä peruskuntoa ja sitten se viimeinen 4, 5, jopa 6 viikkoa tehdään tämmöistä sparrausleiriä. Eli sulle tulee maksettua sparrausvastusta ja niin kuin toisesta puolta maailmaa ja sparraamaan sua vaan sitä yhtä ottelua varten. Ja sä otat tietyn määrän sparria eli otteluharjoituksia. Just sanotaan yleensä ottaen 4-5-6 viikkoon. Ja sitten sen jälkeen tehdään yleensä viimeinen 10 päivää vähän kevyempää harjoittelua. Ja sitten matkustetaan sinne ottelupaikalle ja valmistaudutaan niin kuin levolla ja kevyellä taktiikka- ja tekniikkatreeneillä siihen niin kuin, päivän otteluun. Ja nyt Robbe on joutunut niin kuin tekemään näitä niin sanottuja viimeistelyä sparrausleirejä niin kuin useamman, koska ottelu on aina sitten siirtynyt jonkun kumman takia. Ja tavallaan, jos sulla on se ottelupäivämäärä löyty lukko, niin sun on niin kuin pakko tavallaan pitää niitä sparrileirejä, koska sitten sun pitää olla valmis siihen otteluun. No, näiden otteluiden peruuntuminen on henkisesti ja taloudellisesti tosi kovia juttuja, eli tämmöinen yksi treenileiri voisi maksaa helposti 10 000 €. Sä kuskaat sinne paikalle sparrikaverit, sparrikaverivalmentaja, ylläpidot, matkat ja vielä tämän valmentajan ja sitten tämän sparrikaverin niin kuin palkan. Eli äkkiä niin kuin nousee kulut huomattaviksi. Ja sitten joillain leireillä sun saattaa olla 2 tai 3 harjoituskaveria. Eli kun lähdet maksamaan niiden lentoja ja matkoja ja palkkoja ja ylläpitoa, niin äkkiä tulee kyllä isot taloudelliset kulut. Ja sitten ennen kaikkea urheilija, kun odottaa sitä ottelupäivää ja henkisesti valmistautuu aamulenkit ja sitten iltapäivän sparrit, niin on se kovaa aina aloittaa tavallaan tämä rumba uudestaan. No, itse otteluhan Robert Helenius vastaan Aramco Natskin on tosi mielenkiintoinen. Ykkösottelussa nähtiin vedonlyöjiä ja ehkä penkkiurheilijoiden puolelta nähtiin iso yllätys. Ja itse mä ennen ottelua ajattelin, että Robert voisi olla jonkunnäköinen sauma ihan perustuen vaan siihen, että puolalaisen tyyli oli kun tehty Robert Heleniukselle, eli tämmöinen suorilla raiteella eteenpäin tuleva nyrkkeily. Ja Robert Helenius on aina perustunut nyrkkeily hyville vastalyönneille ja hyville suorille, mutta sitten mä taas aloin miettimään, että okei, Gerald Washington Kounatskin tyrmässä Washingtonin 2 erässä ja taas Washington tyrmässä Heleniuksen. Eli jos lähdetään miettimään noin, niin otteluhan lähti liikkeelle just sillä lailla, että Kounatski lähti menemään eteenpäin ja ajatteli, että se syö Heleniuksen muutamassa erässä ja ajoittain näyttikin siltä, että Robbe jäi köysiin ja Kounatski pääsi myllyttämään puolustuskyvytöntä Heleniusta, mutta sitten 4. erässä niin toi Helenius kaivoi sen takimaisen suoran, mikä osui taas eteenpäin tuleva Kounatski suoraan vastaan polvin maahan. Tuomari katsoi, että liukastuminen, Kounatski on sekaisin ja Robbe pääsee viimeistelemään uhrinsa. Ja nyt kun lähdetään uusintaan, niin itseluottamus ja henkiset voimasuhteet pitäisi olla 100:0 Heleniukselle. Eli jos sä oot tyrmännyt kaverin edessä ottelussa ja taas Kounatski on tullut tyrmätyksi, niin kyllä siellä Kounatskin puolella pieni peikko alitajunnassa on soimassa, että tuleeko taas tyrmäystappio ja ei hemmetti, se Helenius löi kovaa, että viimeksi mä en muista matsista yhtään mitään, kun tuli paha töötti ja että mitä mä nyt parannan. Ja
Helenus taas varmaan ajattelee, että eihän me Kovanski ei kestä kyllä yhtään mun iskuja, että mä pääsen kerrankin työttämään samalla kuin viimeksi. Se on Soronoo ja Kovanskiin viedään taas ja henkiset ominaisuudet. Mutta Helenus ei saa missään nimessä antaa, että menee liikaa ihon alle ja alkaa luulla, että nyt kun mä lyön sitä, niin se pyörtyy jokaisen osumaan. Että pitää edelleenkin valmistella niitä paikkoja, pitää nöyrästi liikkua, ei jäädä iskuja alle ja odottaa rauhassa sitä hyvää vastaiskua. Kovanski on puheessaan tuolla niin kuin julkisesti sanonut, että nyt ollaan harjoiteltu pään liikettä, ollaan harjoiteltu sivulta tilanteisiin menemistä, ettei mennä suoraan linjaan. Mutta niin oli samat puheet myös ennen ensimmäistä otteluakin. Tiedettiin se, että Helenus lyö kovaa vastaan, mutta jostain se Helenus kaivoi viimeksi sen tarvittavaan pommiin ja ottelu päättyi, miten päättyi. Kovanskin leirissä puhutaan, että muutetaan ottelutyyliin, mutta oppiiko vanha koira uusia temppuja, niin se jää nähtäväksi. Että tietenkin jonkinnäköisiä muutoksia pystyy tekemään, mutta antaako ylpeys myöden, onko malttia lähteä viemään ottelua sinne pidemmälle ja myöhempi eri, jolloin ehkä mä näkisin Kovanskilla kestävyyden ja fysiikan jollain tavalla kumminkin Helenusta parempana, että saattaisi olla se paikka viedä se ottelu vähän pidemmälle. Mutta taas mitä nyt Helenuksen harjoittelusta on näkynyt pätkiä ja vähän materiaalia nähnyt, niin Helenus näyttää olevan erittäin hyvässä kunnossa. Että ehkä paremmassa kuin ikinä ennen. Eli kroppa näyttää hyvältä, näyttää, että on tehty hyvin duunia. Kyllä mä luulen, että siitä tulee niin Kovanskille tosi vaikea palauttaa se revanssi. Että mä luulen, että Helenus ei hirveän helpolla niin kuin nahkaansa myy. No, tämä on todella iso ottelu niin kuin Robin uran kannalta, että ei tässä ole mitään muuta kuin tavallaan hävittävää. Että jos Robbe hävii tämän ottelun, niin sit ura lähtee tuonne. No, voitolla toki pystyttäisiin näyttämään koko nyrkkeilyn maailmalle, että se ensimmäinen ottelu ei ollut tuuria. Että mitä pidetään sattumana, että Robbe nyt pääsi osumaan siellä takemaisella ja pystyi kääntämään ottelu. Mutta itse mä en pidä henkilökohtaisesti, että se olisi mikään tuurin voitto. Että Kovanski juoksi nyrkkiä, that's it. Nyt pitää vaan näyttää koko maailmalle, että se ei ollut, ja tehdä samaten puudesta. Ja sen jälkeen voidaan alkaa puhumaan niistä MM-otteluista. Toki siellä on vielä lista ja iso jono. Robbe tosiaan kavereita odottamassa itsekin sitä vuoroa sinne MM-otteluun. Että kyllä siellä on niin kovia kavereita vielä. On siellä samalla tasolla ja sieltä tulossa nuoria nousevia kykyjä, olympiamitalisteja ja MM-mitalisteja tuolta Venäjältä ja Kazakstanista, ja sieltä tulee hirveitä hetkiä koko ajan. Robben mahdollisuus päästä titteliotteluun on enemmänkin tuolla promoottoreiden ja managereiden käsissä kuin ehkä välttämättä Robben nyrkkeilysten taitojen varassa. Että mun mielestä edellinen voitto Kovanskista on jo sen luokan niin kuin teko, että sä voitat tuollaisen maailmanlistalla hyvin korkealla olevan kaverin, niin on siellä niin kuin MM-ottelussa huonompia kavereita ollut kuin Robbe. Eli mä näkisin, että Robbella voisi olla jo nyt tämän Kovanskin vuoden jälkeen niin erittäin hyvä mahdollisuus päästä isoihin otteluihin, jopa MM-titteliotteluun, riippuen taas, että miten siellä tavallaan on vapaita paikkoja, koska nythän on jonkun verran sovittu matseja, tai se on Fury, Joshua matsi on niinku sovittuna paperilla jo niinku tulevaksi otteluksi, että onko se sitten tilaa ja vapaita titteleitä, niin se on sitten vaan sen hetken tilanne. No, Robert Helenuksella on ollut aina kovat iskut, eli Robbe on yksi ehkä raskaisena kovalyöntisimmistä kavereista. Ihan perustuu siihen Robben iskuvoimaan, ajoitukseen ja oikea-aikaisuuteen. Eli Robbe pystyy niinku lyömään todella kovaa vastaiskuna ja eteenpäin mentäessä. Robbella on erittäin hyvä silmä, että se pystyy katsomaan, kun vastustaja tulee, se pystyy ajoittamaan iskunsa, mikä on sieltä ihan amatööriajoilta hyviä peruja ja hyviä juttuja, mitä on jäänyt Robbelle. Ja mä jotenkin näkisin niin kuin Antonio Joshua vastaan mahdollisuuden. Jotenkin mä näkisin sen, että se pääsi vetämään sitä vastapalloa, ja Joshua nyt ei ole mikään hirveä iskun kestävä kaveri, niin mä voisin jopa nähdä siinä pienen sauman. Ja mä tiedän, vaikka kuinka hullulta se kuulostaa, niin sitä Joshua vastaan mä näkisin sen sauman. Tyson Fury ehkä on vähän liian velmu ja ehkä vähän liian vaikea tyylisesti Robbelle, mutta Joshua vastaan, niin siinähän voisi muutama lantin heittää Robben puolelta ja ottaa sitten isot rahat pois.